Ja tervetuloa verkkouutisten tämänkertaiseen debattiin, joka on vuorossaan toinen. Kehotan katsomaan myös edellisen, eli ensimmäisen. Siinä keskusteltiin koronatoimista ja niiden vaikuttavuudesta. Mutta tänään puhutaan NATO-jäsenyydestä. Pitäisikö Suomen liittyä NATOon vai ei? Vieraana Erkki Tuomioja, kansanedustaja SDP:stä ja ulkoasiainvaliokunnan varapuheenjohtaja. Tervetuloa. Ja vieressä Risto J. Penttilä, kansainvälisen politiikan asiantuntija ja pitkäaikainen NATO-jäsenyyden kannattaja. Lähdetään liikkeelle ihan aluksi tällaisesta ehkä ajankohtaisimmasta asiasta, joka nyt tätä nauhoitusta tehdessä tuli äsken tietoon, että NATOn pääsihteeri Jens Stoltenberg sanoi, että NATO on nyt päättänyt tiivistää entisestään yhteistyötä Suomen ja Ruotsin kanssa. Niin mitä tämä käytännössä nyt tässä tilanteessa meinaa? Ymmärtääkseni ei nyt mitään hirvettävän suurta muutosta siihen, mikä meillä on jo nyt olemassa hyvin läheinen yhteistyötietojen vaihto. Siinä on sitten otettu käyttöön myöskin tämä jonkinlainen tehostettu tietojen vaihtomekanismi, mutta se ei ole mitään sinänsä uutta. Että se on se, että tiedollisesti meillä saamme kaiken sen tiedon, mikä meidän turvallisuutemme kannalta on tärkeää NATOlta. Mm. Eli ei mitään tavallaan business as usual mennään siinä mielessä. Sen verran vielä katsojille sanon, että kun tätä nauhoitusta tehdään, niin me tiedämme, että presidentti Niinistö on parasta aikaa Washingtonissa, mutta me emme tiedä, mikä on lopputulos näissä keskusteluissa. Eli me pusitään ikään kuin vähän yleisemmällä tasolla nyt tässä. Mikä on se turvallisuustilanne, joka nyt tässä, kun Ukrainan sodan myötä on, koko ajan puhutaan siitä, että Suomen turvallisuustilanne ja Euroopan on muuttunut. Miten se on muuttunut? Se on muuttunut kahdella tavalla. Ensimmäinen on se, että Euroopassa käydään sotaa, joka voi laajeta Ukrainan rajojen ulkopuolella. Se on ensimmäinen. Ja sitten toinen on tietysti se, että on tullut uusi aggressiivinen toimija, jonka perimmäisistä tavoitteista ei tiedetä. Kun sanot uusi toimija, niin Venäjä on ollut tuossa aina, mutta tällainen Venäjä on uusi toimija. Ja tämä on nyt heilauttanut koko Euroopan turvallisuusajattelun nyt uuteen uskoon. No mitä se Suomen kannalta tarkoittaa? Miten se pitää huomioida? Hyvin yksinkertaistetusti se tarkoittaa sitä, että meillä on toisen maailmansodan jälkeen ollut kaksi tämmöistä ulkopoliittista linjaa. Oli Paasikivi-Kekkosen linja ja sitten meillä on ollut tämä Lipponen-Niinistön linja. Ja nyt ollaan tilanteessa, jossa pitää sitten miettiä, mikä se seuraava linja on. Mä en ole ihan varma, tunnistaisivatko Lipponen ja Niinistö itseään tällaiseksi linjaksi. Että minä väitän, että tunnistaisivat. Molemmat on tätä niin lähelle NATOa kuin mahdollista ilman jäsenyyttä. No se on, mutta se ei ole nyt sen kummempi linja. Kyllä minäkin nimenomaan Niinistön linjan tunnen varsin hyvin, että siinä mielessä niin se on jatkuvuutta myöskin. Mutta totta kai tilanne on nyt todellakin sillä tavoin muuttunut, että se sellainen yhteistyövarainen ja luottamukseen perustuva turvallisuusarkkitehtuuri, joka Euroopassa on itse asiassa omalla tavallaan jo kylmänkin sodan aikana, mutta varsin selvästi sen jälkeen vallinnut, niin on nyt murentunut, koska sitä luottamusta ei enää ole. Ja silloin me joudumme siirtymään tällaiseen varautumiseen hallitsemaan järjestelmään. Ja se koskee tietysti kaikkia maita, myöskin Suomea. Mutta kun tuonnetit tuossa alussa, että tämä on NATO-debatti, niin mä nyt en todellakaan toivoisi, että tämä olisi mikään debatti tai vastakkainasettelu sikäli, että me olemme nyt sellaisessa tilanteessa, jossa Suomessa halutaan läpikäydä nyt läpi tämä tilanne ja sitä, mitä se mahdollisesti meitä sitten edellyttää, uusia toimenpiteitä. Ja se on tärkeää, että se tapahtuu mahdollisimman laajassa yhteisymmärryksessä. Tämä on ollut suomalainen tapa hoitaa asioita. Me käsittelimme viime vuonna ulko- ja turvallisuus- ja puolustusselonteot yksimielisesti eduskunnassa ja laajalla valmistelulla, jossa oli kaikki parlamentaariset tahot mukana. Ja nyt tarkoitus on, että tämä tilanteen päivitys tapahtuu samalla lailla ja sitten sen päätepisteeksi sitten katsotaan, tarvitaanko ja mitä uusia ratkaisuja. Tarkoitatko, että mahdollinen NATO-jäsenyys edellyttäisi kaikkien puolueiden hyväksyntää? No ainakin se edellyttäisi mahdollisimman laajaa. Se ei ole mikään yksinkertaisella enemmistöllä hoidettavissa oleva asia. Tästähän on keskusteltu, että onko se yksinkertaisella enemmistöllä hoidettavissa oleva asia vai ei, siis ihan noin juridisesti, kun katsotaan perustuslakia.
ja tota, vai tarvitaanko siihen 2/3? Mä tiedän, että sä tarkoitit varmasti myöskin yleisemmässä merkityksessä, mutta että jos katsotaan tätä spesifiä merkitystä, niin siinä kyllä mä oon sitä mieltä, että spesifisessä merkityksessä niin, enemmistö riittää, koska tässä ei olla siirtämässä suvereniteettia minnekään. Ja se on se raja, jossa mentäisiin 2/3. Mutta siitä mä olen samaa mieltä, että kahdestakin asiasta samaa mieltä. Ensimmäinen on se, että kyllähän tässä pitää olla laaja kannatus. Ja nythän on tapahtumassa niin, että se kannatus laajenee koko ajan. Et joka kerta, kun Joe Biden sanoo, että NATO, Yhdysvallat ja NATO-liittolaiset puolustavat jokaista senttiä tai tuumaa NATOn maaperää, niin Suomessa pari prosenttiyksikköä menee NATOn kannatus ylöspäin. Et kyllä me ollaan siinä tilanteessa jo nyt, että sellainen laaja kannatus on, ja mä veikkaan, että puolue tulee tosi nopeasti mukaan. Ja sitten se toinen, tämä vastakkainasettelupuoli, niin parhaimmillaanhan niin keskustelu on sitä, että esittää vastakkaisia näkemyksiä ja niistä opitaan. Mä aina olen oppinut, kun olen päässyt Erkki sinun kanssa keskustelemaan, että mielestäni tämä on juuri se oikea henki, jolla mennään eteenpäin. No mikä on Erkki Tuomio ja tiedetään Risto J. Penttilän henkilökohtainen kanta tähän NATO-jäseneen, mikä on sinun henkilökohtainen näkemys? Pitäisikö sinne mennä vai ei? No mä odotan kyllä nyt tätä selvittelyä ja aion itse osallistua siihen hyvin aktiivisesti. Ja minusta se kysymys sitten kyllä tai ei, jota niin kuin päivittäin tulee parikin mediakyselyä tästä näin, niin nämä on typeriä. Ei tämä ole mitään mustavalkoisia jaa tai ei vastauksia, vaan sitä on huolellisesti harkittava koko valtionjohdon kanssa ja ottaa huomioon kaiken sen tiedon ja kokemuksen, mitä meillä on. Se voi päätyä siihen, että me liittoutumme tai haemme liittoutumisen mahdollisuutta, joka meillä on koko ajan ollut meidän turvallisuuspolitiikan yksi peruskivi, että meillä on suvereenina valtiona oikeus myöskin, jos harkitsemme sen etujemme mukaisesti, hakea Naton jäsenyyttä. Se ei ole mikään optio, mä en vierastan tätä sanaa koko ajan, vaan se on meidän jokaiselle suvereenille maalle kuuluva oikeus. Ja tietääkseni Natolla on kuitenkin ollut se kanta, että se ei, ja on nyt nimenomaan tässä tilanteessa toistettu, että se ei sulje ovia niitä, jotka täyttävät sen jäsenyysehdot. Niin, kysyn kuitenkin vielä, että se ei ole mustavalkoista se, ne perustelut, mitä voidaan antaa Naton puolesta tai vastaan, mutta se on mustavalkoista, että siellä joko ollaan tai ei. Eikö nyt jompikumpihan on pakko valita? No siinä mielessä on helpompi valita myöskin se, että jos haluaa liittyä, niin milloin vaan liittyy, että jos huomataan, että ollaan tehty väärä ratkaisu, niin sitten ei enää Natosta lähdetäkään niin vaan. Niin, ja on se myöskin toisinpäin, että voi olla, että tässä kriisin, sodan eskaloituessa tullaan sellaiseen tilanteeseen, että me huomataan, että nyt on liian myöhäistä. Että tässä on molemmalla puolella riskinsä. Niin, koska NATO ei ota jäsennekseen valtioita, joissa on kriisi päällä. Tarkoitatko tätä sillä vai liian myöhäistä sitä, että tämä on miehitetty koko maa? En tarkoita sitä, että on miehitetty koko maa, vaan sitä, että jos tämä oikeasti lähtee eskaloitumaan tilanne, niin siinä ei enää mitään kansanäänestyksiä järjestetä eikä edes eduskuntakeskusteluita. Ja sitten ollaan ikään kuin hätä kädessä ja sanotaan, että vähän samaan tapaan kuin nyt näkyy, että siellä useampi maa hakee EU-jäsenyyttä ilman mitään perusteita sille, että silloin ollaan liian myöhässä. Mm. Riskejähän on joka suunnalla ja joka ratkaisussa ja niitä on sitten punnittava toisia vastaan. Mikään ei ole riskitöntä. Yksi, josta mä lähden, on se, että kenen intressissä on Suomen suojeleminen. Se on yksi ensisijaisesti suomalaisten. Ja siinä me suhteessa me olemme maa, joka on huolehtinut omasta puolustusvalmiudestaan pienillä resursseilla on kuitenkin paremmin kuin varmasti mikään muu samankokoinen maa. Itse asiassa sillä tavoin paremminkin, että suuremmillakaan Euroopan mailla ei ole sellaista liikkeelle pantavaa reserviä kuin Suomessa on. Että se on aika iso asia. Se ei tietenkään ole riittävä, jos tulee joku todellinen suurvaltahyökkäys, saatikka ydinaseita. Me kaikki ovat tietysti asiattomia siinä tilanteessa. Mutta joka tapauksessa on yksi asia. Toinen on se, että meillä ei ole sellaisia sisäisiä jakolinjoja, joita ulkoa voitaisiin käyttää hajottamaan meidän yhtenäisyyttämme. Se on myöskin erittäin iso ja tärkeä asia. Ja tämä on siis se, että me luotamme, täytyy luottaa itseensä. Ja toiseksi, että kun me katsomme tästä nyt ulospäin, niin on yksi maa, jolla on vahvin oma intressi Suomen koskemattomuuden säilyttämiseen, ja se on Ruotsi.
Ja sen vuoksi itse painotan sitä, että vaikka me tietysti aina Suomessa ja Ruotsissa teemme omat ratkaisumme, niin pohdimme ja käymme läpi asioita mahdollisimman pitkälle yhdessä. Toivon mukaan päädymme sitten myöskin samoihin ratkaisuihin. Meillä on erittäin pitkälle mennyt tässä viimeisen 10 vuoden aikana kehitetty puolustusyhteistyötä Suomen ja Ruotsin välillä. Mm. Ja jos muistetaan kun tätä talvisodan aikaa, niin kun sanottiin, että Suomi jäi yksin, niin ainoa maa, josta me saimme aseita, vapaaehtoisia ja rahaa, oli Ruotsi. Siellä oli erittäin suuri merkitys, vaikka sitä ei ehkä suomalaiset, jotka tietysti toivoivat tai odottivat enemmänkin, niin eivät ole jälkeenpäin vaikea myöntää. Mutta sitten tuli tämä Ranskan ja Englannin tarjous lähettää 40 000 sotilasta pohjoiseen. Ja sehän tapahtui heidän intresseissään, eiväthän he Suomen sinisiä silmiä silloin ajatelleet, vaan näistä joukot olisivat jääneet Ruotsin Malmikentille haltuunottamiseen, eikä siinä muutamalla tuhannella, joka olisi Suomen ennen, että nyt olisi ollut mitään niin merkitystä. Mutta jos nyt kuitenkin pysytään siinä mielessä tässä päivässä, että tässä on nyt sota menossa tällä hetkellä Venäjän ja Ukrainan välillä, onko mitään syytä ajatella, että Suomi olisi jollain tavalla erityisasemassa suhteessa Venäjään? Tarkoitan tällä erityisasemalla nyt sitä, että Venäjä ei voisi kohdistaa samanlaista hyökkäystä tänne kuin Ukrainaan, jos sillä on siihen intressi. Teknisesti totta kai voi kuka tahansa suunnata tänne hyökkäykseen, ja Venäjä on tuossa naapurissa, ja se on mahdollisuus kestää voimia. Mutta on muistettava, että Suomi ei ole Ukraina. Ja tässä Putinin ajattelussahan hän ei enää tunnusta minkäänlaista eroa Ukrainan, Valko-Venäjän ja Venäjän välillä. Se on heille yksi, hänelle yksi kokonaisuus. Ja hän haluaa palauttaa tämän Venäjän vallan. Haluaako hän sitten lisäksi vielä palauttaa Neuvostoliiton rajat, jolloin on sitten kysymys Baltiasta ja jostain muistakin maista, mutta ei Suomesta siinäkään. Että tässä suhteessa kun muistettava, että me ei ole tähän vertailukelpoisia maita tässä, mutta silloin, jos ollaan valtautus mielellä, niin totta kai voidaan tulla näin, mutta lähtökohtaat on kuitenkin erilaiset. No mitä haittaa NATOon liittymisestä olisi? No itse asiassa mä olen pohtinut tätä ja tullut siihen tulokseen, että kyllä ne haitat lähinnä liittyy siihen siirtymäaikaan. Eli siihen, mikä olisi tilanne NATO-hakemuksen jättämisen ja itse NATO-jäsenyyden välillä. Eli se pitäisi hoitaa. Mutta sen sijaan, kun tullaan siihen aikaan sen jälkeen, kun sitten ollaan NATOssa, niin mä en tiedä, Erkki on ehkä toista mieltä, mutta mä en näe huonoja puolia. Katsotaan 3 eri vaihtoehtoa. Ensimmäinen vaihtoehto on se, että Putin jatkaa. Silloin jokainen suomalainen on tyytyväinen, että me ollaan NATOssa. Otetaan toinen vaihtoehto, että Putin kaatuu ja hänen tilalle tulee vielä pahempi henkilö. Silloin kaikki sanoo, että valtiojohto oli viisas, kun vei meidät ja NATO. Otetaan se vaihtoehto, että Putinin jälkeen tulee uudistava Eurooppa-mieleinen meidän kannalta myönteinen henkilö Venäjän johtoon. Ja silloin meillä on selkeä ulkopoliittinen tehtävä. Se on varmistaa, että koko NATOlla ja Euroopalla on hyvät suhteet uuteen Venäjään. Joten näissä kaikissa skenaarioissa niin itse asiassa NATO-jäsenyys makes sense. Mikä, niin? Minusta NATO-jäsenyys makes sense siinä tilanteessa, jos me olisimme varmoja, että meidän kohdistetaan hyökkäys sen vuoksi, että emme ole NATO-jäseniä. Sehän ei ole kokonaan poissuljettu. En minä sen näin sano, mutta pidän sitä äärimmäisen epätodennäköisenä. Ja sitten, jos olemme NATO-jäseniä, niin ei meihin kohdisteta meistä riippuvaa hyökkäystä. Mutta jos NATO joutuu konfliktiin muualta, niin me olemme siinä mukana yhtenä osapuolena. Ja silloin sitten voi kysyä, mitä tapahtuu Suomelle. Jos taas lähdetään siitä, että NATO-jäsenyys ei aiheuta tällaista, joka on sitten toivottavaa, niin senkin jälkeen on ihan selvää, ei Venäjä hyökkää Suomeen NATO-maana tai sen vuoksi, että Suomi liittyy NATOon, vaan sen vuoksi, että se tulee, kun tämä kuuluisa Saharovan lausuntokin, joka on ollut itse asiassa toistoa siitä, mitä Venäjä on aina sanonut, että he joutuvat. Siellä ottavat huomioon sen, että tämä Venäjän ja Suomen välinen raja on heidän silmissään vihollisraja. Koska heillä on tämmöinen viholliskuva NATOsta. No me tiedämme, ettei NATO kykene eikä halua eikä tule hyökkäämään Venäjälle. Mutta sitä paranoiaa ei tule aliarvioida. Ja silloin he varustautuvat sen mukaisesti tälle rajalle. Se ei tarkoita hyökkäystä, mutta se tekee sen, että tämä on jännittynyt raja, yhtä jännittynyt raja kuin sitten muillakin
muillakin NATO ja Venäjän rajoilla. Niin, joo. No, mä vaan jatkaisin tuohon, mutta jos me nyt katsotaan, että Ukrainassa soditaan, ja ne kolme vaihtoehtoa, jotka mä annoin, niin kahdessa niistä se on jännittynyt raja. Ja yhdessä se on rauhanomainen raja. Ja Eli missä? Eli ne kaksi oli ne, että jos Putin jatkaa, taikka sitten niin. Tulee vielä pahempi vaihtoehto. Siinä se on jännittynyt raja sillä mielessä, että Suomen asema saattaa käydä tukalaksi. Ja mä kuvaan tämän seuraavasti. Että tähän saakka lännen heikoin leikki suhteessa Venäjään on ollut Baltiamaat. Sitä on vaikea puolustaa, ja se on se, joka on nähty, jonne Venäjä kohdistaisi mahdollisen iskunsa. Nyt kun NATO voimakkaasti parantaa Baltiamaiden, Puolan ja kaikkien muiden puolustusta, niin ollaan tilanteessa, jossa kaikkien NATO-maiden puolustus on sellaisessa kunnossa, että Venäjä ei varmasti harkitse sinne menemistä. Ja silloin tullaan siihen tilanteen, että jos jostain syystä halutaan kokeilla lännen yhtenäisyyttä, niin kuin eräs amerikkalainen amiraali sanoi, että mitäs jos ne ottaisi pienen palasen Lappia. Ja mä sanoin, että minkä takia ne ottaisi pienen palasen Lappia. No sen takia, että ne voivat. Eli jos tämä on ihan tämmöistä peliteoriaa, ja se ei ehkä niin kuin tähän vakavaan keskusteluun ole sopivaa, mutta haluan sillä osoittaa sen, että jos ollaan tilanteessa, jossa Venäjä hakee jotain tapaa testata lännen yhtenäisyyttä, niin se oli aikaisemmin, se olisi ollut ehkä Viro. Nyt, jos me ollaan Naton ulkopuolella, voi olla sellainen tilanne, että se on Suomi. No, itse asiassa Venäjähän on nyt testaamassa lännen yhtenäisyyttä Ukrainassa, ja sille suurelle yllätykseksi se on osoittautunut erittäin pitäväksi. Ja tämä Euroopan unioni, jota se ei ole noterannut minkäänlaisena toimijana, on kyennyt ottamaan käyttöön itse asiassa varmaan maailmanhistorian tehokkaimmat ei-sotaa käyvän maan pakotteet toista valtiota vastaan. Se on, siihen ei Venäjä ole ollut varautunut, että tämä testi on nyt tehty. Joo, se testi on tehty tällä osaa, mutta tässä ei ole koeteltu vielä NATO-maita eikä EU:n yhtään jäsenvaltiota, että kyllä tämä testi on tehty ja Venäjä on yllättynyt siitä, kuinka hyvin Yhdysvallat ja Eurooppa ovat pelanneet yhteen. Että jos Eurooppa olisi yksin ilman NATOa tehnyt näitä pakotteita, me osataan kuvitella, kuinka huonosti siinä olisi silloin käynyt. Ja jos taas Yhdysvallat olisi pelkällä NATO-pelotteella yrittänyt tätä asiaa hoitaa, niin siinäkään ei olisi tullut mitään hyvää. Et nyt on löytynyt erittäin hyvä roolijako ja yhteispeli NATOn ja EU:n välillä. No, ilman NATOa tai NATOn kanssa tai NATOssa, niin meidän on aina kuitenkin ensisijaisesti nojattava Eurooppaan ja vahvistettava Euroopan resilienssiä ja kykyä vastata erilaisiin haasteisiin. Ja meillä ei ole kaukana se mahdollisuus, että meillä on kahden vuoden kuluttua Valkoisessa talossa taas Trump. Ja mitä sitten on tämä transatlanttinen suhteen luotettavuus? Mm. No joo, se on hyvä kysymys. Ja tämä transatlanttisen suhteen luotettavuus, niin mehän emme tiedä. Ja sen takia on hyvin luontevaa, että Eurooppa parantaa puolustuskykyään. Saksa on tehnyt suuren 180 asteen linjanmuutoksen. Joka tapauksessa tällainen uusi varustautuminen on edessä kaikilla eurooppalaisilla mailla. Ja se varmaan tehdään sillä mielellä, että sitä voidaan hyödyntää sitä uutta puolustustehoa joko Naton puitteissa tai tarvittaessa sitten eurooppalaisissa puitteissa. Kysyn tästä vielä Erkki Tuomioja, kun jos argumenttina NATO-vastaisuuden yksi argumentti on se, että se tekee Suomen ja Venäjän välisen rajan nihkeäksi, tai sanotaan, että tämmöiseksi tulenaraksi, että sinne tuodaan sitten venäläisiä joukkoja, ja toisaalta siellä on Naton jonkunnäköisiä tukikohtia täällä Suomen puolella. Ei muuten välttämättä. Jos me liitymme NATOon, niin kyllä mun mielestäni on ilman muuta selvää, että me haluamme tehdä sen samanlaisella ehdolla kuin Norja, että ei pysyviä joukkoja eikä pysyviä tukikohtia eikä ydinaseita Suomeen. Näin mä itse asiassa, tämä on tosi tärkeä asia, joka ei ole vielä oikein keskusteltu, että nyt kun meillä näyttää olevan, me siitä NATO-optiosta niin kauheasti puhutaan, niin mä oon Erkin kanssa samaa mieltä siitä, että se nyt on oikeus meille. Mutta että silloin meillä on itse asiassa uusi tilanne, jossa me voidaan säädellä
tämän itärajan jännittyneisyyttä, ja se on juuri tämä, että varmasti me mentäisiin Norjan mallilla mukaan NATOon. Eli tässä pystytään asettamaan ehtoja sille, mitä halutaan. Kuinka paljon niitä on mahdollista sitten? Onko se maakohtainen neuvottelu joka kerta, että mitä halutaan, vai miten se menee? On, se on joka kerta maakohtainen neuvottelu, mutta täytyy nyt sitten tietysti ottaa huomioon maailman poliittinen tilanne ja se, että soditaan Ukrainassa. Että se, että miten tämä asia hoidettaisiin tällä hetkellä, tuleeko Naton ja Suomen isäntämaasopimus jollain tavalla tähän mukaan, jos tämmöiseen mennään. Mutta tämä perusperiaate, että kun katsotaan pitkällä horisontilla Suomen NATO-jäsenyyttä, niin varmaan ton tyyppinen ratkaisu se olisi. Mm. Mutta kuitenkin tämä peruskysymys oli se, että jos Suomen NATO-jäsenyys aiheuttaa jännittyneisyyttä Venäjän ja Suomen rajalle, ja se on argumentti NATOa vastaan, niin sehän on sellainen asia, joka ei koskaan poistu. Että se on se raja siinä ja pysyy, ja talpahtuu mitä hyvänsä, niin ne, se on siellä. Kyllä, joo, on siis. Moni, tässä tilanteessa aina on suuri määrä muuttuvia asioita, joita täytyy seurata ja olla nopeasti reagoida niihin. Ja niin kuin nyt ollaan tapahduttu, on reagoitu siihen, mitä Ukrainassa tapahtuu. Ja sitten on myöskin eräitä pysyviä asioita, joita on maantiede ja historia. Niitä me emme voi muuttaa, vaikka emme niistä pitäisikään. Ja ne on aina tietysti otettava huomioon. Historiaa kyllä moni yrittää muuttaa. No ainakin sitä voidaan markkinoida ja tulkita hyvin eri tavoin. Tämän me olemme nähneet, että Putin on tällainen näitä historian vääräntäjiä sen kärkipäässä. Joo, mutta okei, minä muotoilen vielä kertaalleen kysymyksen. Eli koska tämä on nyt semmoinen asia, joka ei muutu, tämä rajakysymys ja historia ei muutu ja kaikki tämä, ja sitten on näitä muuttuvia asioita. Mitä on ne muuttuvat, minkälaisiksi niiden muuttuvien asioiden tulee muuttua, jotta se kuppi selvästi keikahtaa NATO-kannalle? Jos meillä olisi selvä varmuus tai riittävän suuri todennäköisyys, että me olemme uhanalaisessa, jos me olemme Natossa, niin se on ihan muuta vastaus. Mutta minulla ei vielä ole ainakaan tätä vastausta, mutta että mä olen avoin kaikille sille, että tätä täytyy käydä lävitse ja pohtia yhdessä. Ja nimenomaan säilyttäen sen lähtökohdan, että me olemme tekemässä isoa kansallista ratkaisua suuntaan tai toiseen, eikä se niin kuin ole kertaratkaisu, sitten siihen voidaan palatakin näin, mutta me nyt olemme akuutissa tilanteessa, jossa tätä täytyy käydä lävitse. Mm. Kysyn vielä tällaista, kuuntelin debatin, jossa Kimmo Kiljunen oli mukana, SDPn kansanedustaja Kimmo Kiljunen, ja hän sanoi yhdeksi NATO-vastaiseksi argumentiksi sen, että jos Suomi on Natossa ja syntyy suurvaltojen välinen konflikti, eli Venäjän ja Yhdysvaltojen välinen konflikti, niin silloin Suomi NATO-maana on etulinjassa, Venäjän etulinjassa, ja kun taas siinä tilanteessa, että Suomi ei olisi NATO-jäsen, niin me oltaisiin pystyttäisiin kenties pysymään puolueettomana tämmöisessä, tällaisessa, tai liittoutumattomana tällaisessa tilanteessa. Onko se näin, että jos syntyisi, kuinka, muotoillaan se näin, että jos syntyy suurvaltojen välinen konflikti, niin mikä on seuraus, jos Suomi on NATO-jäsen, tai ei ole NATO-jäsen? No joo, anteeksi, aloitanko minä? No. Niin Kimmon näkemys pikkasen muistuttaa sitä kylmän sodan ajattelua, jossa nähtiin juuri tällä tavalla. Ja nyt tällä hetkellä, niin sen sijaan, että me puhuttaisiin suurvaltojen välisestä taistelusta, niin jossa Yhdysvallat ja Venäjä olisi vastakkain, niin kyllähän tässä on nyt sitten koko Eurooppa ja koko Yhdysvallat. Euroopan unioni on pannut nämä kaikki pakotteet. Euroopan unioni on panemassa Venäjän taloutta raunioiksi. Euroopan unioni ja Yhdysvallat ovat yhtenäinen rintama, ja siitä me kiitämme joka aamu luojaamme. Ja silloin me ollaan itse asiassa semmoisessa tilanteessa, että jos tämmöinen tilanne, että jos Ukrainan sota eskaloituisi, niin silloin on vaikeaa nähdä, että kun se olisi lännen ja Venäjän välinen tilanne, että miten sitten hienosyisesti venäläiset erottelis Suomen pois tästä muusta länsirintamasta. Eli tarkoitatko, että riippumatta siitä, ollaanko NATO-jäseniä vai ei, niin ollaan ongelmissa varmuudella? Siinä tapauksessa, että tässä sodittaisiin, niin kyllä, siis Baltiassa, Itämerellä koko tilanne, niin vaikea nähdä, että miten, siis jos nyt ajatellaan sitä erittäin toivottavasti epätodennäköistä vaihtoehtoa, että Ukrainan sodan myötä
mentäisiin tämmöisen alueellisen eskalaatioon, jonka johdosta sitten laajemmin taisteltaisiin. Mun on vaikea nähdä, miten me erottauduttaisiin siitä. Se voi olla hyvinkin vaikeaa, mutta joka tapauksessa yksi meidän turvallisuuspolitiikkamme ylimpiä asioita on koittaa varjella sitä, että Suomi joutuisi sotatoimiin, sotilaskonfliktin kohteeksi. Se ei tarkoita puolueetta, mutta emme me ole puolueetta. Me olemme Euroopan unionin jäseniä ja me olemme ei-sotaa käyvä maa, niin kuin oli Ruotsi, oli talvisodan aikana. Ja se, vaikka se ärsytti Neuvostoliittoa, niin ei Neuvostoliitto kuitenkaan ole kohdistanut sotatoimia Ruotsiin sen johdosta. Mm. Kuinka suuri on se riski, että tässä käy niin kuin Risto sanoit yhdessä vaiheessa, että on myöhäistä, että tapahtuu jotain sellaista nyt esimerkiksi näiden Ukrainan tapahtumien seurauksena, että ei enää ehditä, vaikka haluttaisikin NATOon? No, kyllä mun mielestä se on erittäin varteutettava riski, jopa joko niin, että tapahtuu sotilaallisen konfliktin laajeneminen, tai sitten se toinen vaihtoehto on myöskin se, että jossain vaiheessa NATO sanoo, että hei, se on meidän kannalta itse asiassa ihan hyvä, että noin Suomi ja Ruotsi hoitaa ton homman, ja että Naton sisällä tulee tämmöinen mieliala, että nyt ei oteta sitten uusia. Ja molemmat, niin voidaan miettiä, että onko se todennäköisyys tänään 5 vai 10% vai mitä, mutta me tiedetään, miten todennäköisyydelle on käynyt. Ja siinä tullaankin ehkä siihen juttuun, että mun mielestä Suomen ulkopolitiikan tavoite on estää tilanne, jossa Suomi joutuisi sotilaalliseen konfliktiin, mutta myöskin, ei ainoastaan tämä, mutta myöskin estää tilanne, jossa Suomen kansainvälinen asema olisi spekulaation kohteena. Ja nyt tässä jälkimmäisessähän me ei ole onnistuttu. Kaikki spekuloi Suomen kansainvälisellä asemalla. Ja silloin tullaan ehkä siihen peruskysymykseen ehkä tässä, joka erottaa veikkaisen ja korjaa, jos olen väärässä, niin Erkin ja mun lähestymistapa. Että mun lähestymistapa lähtee ei niinkään siitä, että mikä on uhkatilanne milloinkin, vaan siitä, että mun mielestä länsi on yksi yhteisö. Ja silloin me hoidetaan niin sekä Euroopan unionin piirissä näitä taloudellisia muita asioita, turvallisuusasioita me hoidetaan Naton piirissä. Ja että tämä tämmöinen lännen yhtenäisyys ja sen työnjako, jossa kaikki osallistuu, mutta samalla ollaan yhdessä, niin on se mun ideaali. Ja silloin mä näen, että tämä on se paras mahdollinen tapa estää, että Suomi joutuisi konfliktiin taikka spekulaatioiden kohteeksi. Ja mä veikkaan, että Erkki lähtee enemmän siitä, että katsotaan mikä tilanne on ja sitten sen mukaan tehdään ratkaisuja, onko se NATO-jäsenyys vai ei. Mitä tämä tarkoittaa, tämä spekulaation kohde? Siitä, että nyt kyllähän me joudutaan, että sehän ei ole kauhean paha vielä, mutta että kyllähän nyt kansainvälisessä mediassa koko ajan seurataan, että liittyykö Suomi, eikö liitty. Otetaan haastatteluja erilaisilta henkilöiltä, jotka veikkailee, että onko Suomi Venäjän seuraava kohde ja muuta. Ei tämä ole vaarallista, mutta että samaan aikaan niin, me ollaan tilanteessa, jota me ollaan perinteisesti pyritty välttämään. Me ollaan perinteisesti pyritty siihen, että Suomen asema on vakaa ja kaikki tietää, miten tässä toimitaan. Nyt olemme erilaisessa tilanteessa. Voisiko muuten ajatella, että tässä spekulaation kohteeksi joutumisen on hyvinkin tarkoituksellista monilta tahoilta, joilla on oma agendansa, joka ei välttämättä ole sama agenda kuin Suomella. Ja haluavat tällä lailla sitä kuuluisaa informaatiovaikuttamista harjoittaa. Se ei ole pelkästään venäläisten tai kiinalaisten harrastus, vaan kyllä sitä kaikki muutkin osaavat ja tekevät tällä hetkellä hyvinkin aktiivisesti. Siis USA tarkoitat? Tarkoitatko USA, että sieltä pyritään vaikuttamaan, painostamaan Suomen NATOon ikään kuin tämmöiselle? Mä sanoisin näin, että jos Yhdysvaltain YK-lähettiläs sanoo puheitaan sanoa, että Suomi ja Ruotsi ovat hyökkäyksen kohteita ilman, että sillä on mitään pohjaa olemassa näin, niin kyllähän se on myöskin vaikuttamista. Se oli erikoinen lausunto, mutta olikohan ymmärtänyt väärin se, vai mistä siinä oli kysymys? En tiedä, mutta huomasin, siis kyllä tällaisilla asioilla on merkitystä, että samana päivänä kaksi amerikkalaista think tankia otti yhteyttä meihin ja sanoi, että voidaanko aloittaa erilainen yhteistyödebatti, että kun Suomen tilanne näyttää olevan näin hankala. Mm. Eli kyllä tällaisilla on merkitystä.
Onko tämä nyt, Erkki Tuomio, jota kysyn tätä molemmilta ihan yhtä lailla tämän, että miten paljon tämä nyt tapahtuva sota tuolla Ukrainassa on vaikuttanut teidän siihen ajatukseen, että Suomen pitäisi niin kuin liipasta lähemmäksi NATOa? No, totta kai se on sillä tavoin vaikuttanut, että tämä toive ja siihen, kun me olemme rakentaneet politiikkaamme, eikä me vaan kuin kaikki muutkin lännissä ovat tehneet sen tämän yhteistyövarainen ja luottamukseen perustuva, niin tämä pohja on promouttunut pois. Ja nyt joudutaan kun hyvin reaalipolitiikan sen lähtökohdista arvioimaan omaa asemaamme ja tulevaisuuttamme. Mulla on ollut hyvin mielenkiintoinen kehitys tämän mun NATO-ajattelun suhteen. Mä olin tosiaan aikainen NATOn kannattaja, mutta sitten mä olin oikeastaan tuossa välillä jo luopunut vähän niin kuin ei aina toivosta, vaan siitä, että mä näin, että NATO on niin viime vuosina juttu. Et mun mielestä oltiin menossa kohti sitä tilannetta. Ensin oli Trump, mutta sitten tuli tämä uusi Bidenin administraatio, joka pani huomionsa Kiinaan ja niin edespäin. Kaikki demokraattisen puolueen merkittävät ulkopoliittiset ajattelijat, joiden kanssa minä keskustelin, oli suunnilleen, että jotenkin pidetään se NATO siellä, mutta se nyt ei enää ole yhtään tärkeä. Mä ajattelin, että siitä on pikkuhiljaa tulossa tämmöinen reliikki. Ja tämä tietysti tämä Ukrainan sota muutti kaiken ja nyt se on takaisin tullut voimalla ja nyt me joudutaan tähän reaalipoliittiseen brutaliteettiin, mistä Erkki puhuu. Ehkä vielä palaisin siihen, mitä sanoit Risto tästä lännestä. Kyllä se minulla on kuitenkin Eurooppa. Ja pidän erittäin tärkeänä, että meillä säilyy hyvät ja luottamukset suuret transatlanttiset suhteet. Mutta siihen varaan mä en laske. Ei ainoastaan Trumpin paluu mahdollisuus ja se, mitä niin kun republikaaninen iso nationalismi merkitsee. Vaan Bidenin yksi ensimmäisiä ratkaisuhan oli Afganistanista vetäytyminen yksipuolisesti informoimatta edes saatikkaa konsultoimatta kaikkia niitä maita Suomen mukaan lukien, jotka olivat siinä amerikkalaisten toivomuksesta menneet mukaan. Niin. Kysyn vielä tähän liittyen tähän Suomen nyt turvallisuustilanteeseen. Palaan siinä mielessä ihan ensimmäiseen kysymykseen, että mikä on se tekijä, koska nyt jos ajatellaan näitä tapahtumia, miten ne Ukrainan suhteen eteni, niin Putin kyllä viimeiseen saakka sanoi, että hän ei halua sotaa ja hän ei ole menossa sinne. Vannoi ja vakuutti. Ja niin hän vannoo muun muassa Suomen suhteen. Hän on nyt sanonut, että hän ei halua, viimeisin lausunto, jonka itse kuulin, oli se, että hän ei halua pahaa naapurimailleen ja toivoo, että myöskään naapurit eivät tee sitä. Näin jotenkin hän sen muotoon. Mutta että mikä on se tekijä, mikä saa meidät uskomaan siihen, että me ollaan erityisessä asemassa suhteessa Ukrainaan? No se on kyllä juuri historia ja ihan se yhteiskunnallinen asema, missä me olemme. On muistettava, että tässä Ukrainan kriisissä on myöskin tällainen, sanoisiko lainausmerkejä, sudetin saksalainen elementti, jota Putin käyttää samalla lailla kuin Hitler käytti Tšekoslovakiaa vastaan sudetin saksalaisten asemaa. Siellä oli suurempi merkitys itse asiassa Tšekoslovakiassa, koska sudetin saksalaisten enemmistö oli Hitlerin kannalla alkuvaiheessa. En usko enää, että venäjänkielisten enemmistö millään suhteessa olisi Putinin kannalla Ukrainassakaan. Ja sitten se muu väestö tietysti Tšekoslovakiassa oli koko ajan itsenäisen Tšekoslovakian kannalla. Mutta nyt me olemme tilanteessa, jossa Putin on itse asiassa 10 vuoden aikana ja painostuksella luonut ja vahvistanut ukrainalaista kansallistunnetta ja tuntoa sellaisella tavalla, jota ei ole itse asiassa historiassa aiemmin nähtykään. Ukrainaan edellinen itsenäisyysvaihe vuonna 18 oli lyhytaikainen saksalaisten suojeluksessa, eikä sillä ollut suurta merkitystä, mutta nyt se on aitoa. Mm. Eli jos tulkitsenko nyt oikein, että meidän erityisasema ei liity sinänsä Putinin puheisiin tavalla tai toisella, vaan ainoastaan siihen, miten historia on kehittynyt, minkälaisia muita intressejä hänellä kenties tänne on, niin poispäin. Joo, ja siihen, että Putinin visio on tämä Valko-Venäjä, Ukraina, Venäjä yhdessä ja Ukraina liittyy siihen elimellisesti. Ja sitten jos katsotaan historiaa, niin kyllä tietysti voidaan sanoa, että Suomi toisen maailmansodan aikana oli ehkä lähellä Ukrainan tilannetta nyt, jossa sitten menetettiin Karjala, nyt on mennyt Krimi, meni Petsamo, on vähän niin kuin Itä-Ukrainan alueet ja sitten tuli
mahdottomuus integroitua länteen pitkään aikaan. Että sen tyyppinen asetelma, siis en vedä yhtäläisyysmerkkejä eikä muuta, mutta että jos haetaan jotain yhtymäkohtaa Suomen kanssa, niin se ei ole Suomi tänään laisinkaan, mutta että siinä toisen maailmansodan aikaisessa jälkeessä asetelmassa tietysti jotain yhtymäkohtaa. Joo, ja kyllä tällä toisen maailmansodan ja talvisodan muistolla ei ole ainoastaan Suomessa, vaan myöskin Venäjällä vaikutuksensa. Sehän teki vaikutuksen jopa Stalinin. Mm. Ajatteletteko te, että Putinin näitä toimia ja muita ohjaa sellainen logiikka, joka on etukäteen ennakoitavissa? No en minä ainakaan ole pystynyt ennakoimaan sitä, mutta jälkikäteen totta kai siitä sitten se logiikka on löydettävissä. Mm. Joo, kyllä siinä jälkikäteen on löydettävissä hänen pitkä esseensä viime kesänä ja puheensa ja varustautuminen itse asiassa tähän sotaan kassaa kerryttämällä ja varmistamalla selusta Kiinan suhteen, joka nyt voi olla vähän heikolla pohjalla kuitenkin. Että kyllä jälkikäteen näyttää, että on tämmöinen suuri suunnitelma. Se, että miksi sitä lähdetään näin suurella riskillä nopeasti toteuttamaan, kun tähän saakka on otettu vähän palanen sieltä ja menty eteenpäin, niin se on iso kysymys ja näitä spekulaatioita on maailmaa tulvillaan tällaisessa tilanteessa ja yksi niistä on se, että hän olisi jollain tavalla sairas. Ja kyllä mun mielestä tämmöisetkin, kuka tietää, siis tämä on sodan aikaista dis- ja misinformaatiota liikkuu vaikka kuinka paljon, mutta tulee vähän mieleen, että siinä on niin kuin, että nyt ei ole kaikki kohdallaan. Tarkoitat sairas siis fyysisesti, että olisiko niin no, siis spekulaatiot on molempia, sekä joo, henkisesti, mutta myöskin fyysisesti, jolla on vaikutuksia myöskin siihen, miten ihminen käyttäytyy ja miten hän ajattelee asemansa historiassa. Mm. Hyvä. Otetaan lopuksi vielä, jättäydyn itse pois tästä tuomariksi, mutta leikitään, että meillä on NATO-kansanäänestys tässä, niin otetaan käsiäänestyksellä NATO vai ei? No kun sä et sano, että kumpa... Tätä melkein arvasinkin. Mä saan Erkkiä huijattua tähän mukaan vai tähän. Minä otan kantaa sitten, jos asia tulee kansanedustajana eteen. Okei, jättäydyt tästä pois. Kiitoksia vierailusta ja oikein hyvää jatkoa.